Hirvi. Onpa tuolla läskillä olisi nyt maistettavana Riipisen pornolevittäjä. Riipisen pornolihalevittäjä. No niin. 30% pornolihaa. Vettä ja sianlihaa. Silavaa. No, testataanpas. Minkälaista tämä on? Tää lusikka ja... Sieltä kunnolla. Ei tuo hirmu pahalta tuoksahda. No sitten vaan maistamaan. Hyvin suolaista. Aavistuksen en maksa makkaramainen, mutta... Onko maksamakkara ja nötkötti on sekoitettu? Ei mikään hirmu huono, mutta ei mikään maailman paraskaan, niin ehkä tuolle voisi antaa 2,5/5. Kyllähän tuo varmaan leivän päällä menisi mainiosti. Noin, mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni raperuit. Noin. Hauskaa päivää vaan kaikille. Se on morjesta.